Morjesta päivää, se on Rudetas taas. Mulla on tänään arvostelussa ja testauksessa muutamia nesteitä. Otetaan nyt ensimmäisenä Finnvape tervalaku. Mä oon tätä nyt pari tuntia maistellut. Ja jos oikeesti haluaa Leijonan tervalakritsakarkin makusta nestettä, tää on sitä. Tää maistuu aivan tismalleen samalta kuin kyseiset karkit. Tää myös tuoksuu samalta. Ja Kanger ProTank Smok E-Pipe Modi ja kyseisnestettä. Höyrytuotto on hyvä. Kurkkutuntuma on ihan jees. Ei voi valittaa. Ja maku jää suuhun pitkäksi aikaa. Ja maku on kaikin puolin aivan mahtava. Mä tykkään tästä. Luultavasti tästä tulee se mun maku, mitä mä tuun höyryttelemään jatkossa. Olen positiivisesti äärimmäisen yllättynyt, tyytyväinen. Ja on niinku aivan järjettömän hyvää tavaraa. Että tuolla Innokin aiteista MVP:llä polttelin sitä kanssa, mutta musta tuntuu, että tällä sai paremmat maut irti. Sitten taas Finnvapen mustaherukka maku. Tiedätte, osa varmaan on irtokarkkihyllyssä viinikumi mustaherukkakarkkeja. Ja jos haluatte nestettä, joka maistuu niiltä, se on tätä. Ja tää on aivan loistavaa tavaraa. Mä tykkään tästä kans aivan sairaasti. Tää on, millaisen nyt sanois, tää on hyvä. Kurkkutuntuma on ehkä vähän voimakkaampi, mitä tuossa tervalakussa. Saattaa johtua tästä tankistakin ihan näissä Innokin aikliereissa tuo kurkkutuntuma on aika räyheä välillä. Tietysti johtuu siitä, että mä käytän tätä Innokin aiteista MVP tai 5 voltilla, niin se saattaa johtua siitäkin. Höyryy hyvin, hyvä kurkkutuntuma ja maistuu aivan mustaherukalta. Ei voi sanoa mitään pahaa tästäkään. Ja kolmantena mulla on Liquan sitrusmiksi, joka on vähän erikoinen siinä mielessä, että mä en ole siitä kunnolla saanut vielä se sitruksen maku irti, mutta saattaa, kun mä poltan tervalakua ja mustaherukkaa tuossa samalla, niin ja se vähän koittaa pohjalla tulla sitruksen maku saattaa, että tankki on vähän likainen maistuu vähän vanha neste, vaikka sen pesinkin, mutta hyvä tää silti on. Että kaikki näitä 3 suosittelen kyllä ostamaan. Sitten tää energiajuoma. Tää on nyt tullut tyhjäksi valitettavasti tää törppä, mutta tämäkin on erittäin hyvää. Ei se ei maistu hirveästi, ei tunnista energiajuomaa välttämättä, mutta on makea ja virvoitusjuomamainen maku kyllä. Voisin jopa sanoa, että parempaa kuin tää kola, Liquan nesteistä tää kola, joka on myös aika hyvä. Siinä on vaan vähän kuivattava kurkkutuntuma, mutta äärimmäisen hyvää silti, mutta ihan ehdottomia suosikeita on tällä hetkellä toi tervalaku ja mustaherukka. Näitä tuun jatkossa varmaan tilaamaan. Enempi kuin ehkä sallitaan, mutta kuitenkin.
ei siinä. Ei mulla varmaan muuta tähän väliin. Äärimmäisen hyviä nesteitä ja suosittelen kyllä ostamaan näitä, jos ne kyseiset maut maistuu. Ei mitään. Seuraava video.